Hyvät katsojat, tervetuloa jälleen Israel Studion Lähi-idän asioiden pariin. Minä olen Risto Huvila ja tänään keskustelemme Israel Studiossa Hamasin terrori-iskun käynnistämän Gaasan konfliktin ja ympäri maailmaa räjähdysmäisesti levinneen antisemitismin välistä yhteyttä. Kanssani ovat keskustelemassa Helsingin juutalaisen seurakunnan hallintoneuvoston ja valtuuston pitkäaikainen jäsen Pavlovs Ylinen ja Elämänmarssi ry:n varapuheenjohtaja Pirjo Karttunen. Tervetuloa. Kiitos. Kiitos. Pavlovs, sinun sukusi on osittain alun perin lähtenyt jostakin aivan muualta kuin Suomesta. Eli olet ikään kuin maahanmuuttaja. Kerro vähän siitä, miten. Kyllä, 9-vuotiaana tulin vanhempien avioeron, on siis Ruotsissa syntynyt. Ja isän puolen suku on sitten Kreikan ja Lähi-idän ja Espanjan niin kuin juutalaisen sekoitus. Eli isoäidin vanhemmat muutti tuolta Turkin alueelta. Pirjo Karttunen, sinä olet ollut perustamassa Elämän marssia, joka on osa tämmöistä Saksassa syntynyttä Mars des Lebens järjestöä, Elämän marssijärjestöä, joka toimii antisemitismiä vastaan ja itse asiassa mitä kaikkea se tekeekään. Kerrotko vähän siitä? Joo, Elämän marssi ry:hän on kansainvälinen järjestö, niin kuin sanot, ja joka on syntynyt Saksassa pienessä Tübingenin kaupungissa, josta aikoinaan koko natsi-ideologia on saanut alkussa siellä Tübingenin yliopistossa. Ja siitä se on sitten levinnyt ympäri maapalloa. Siinä on tänä päivänä varmaan 24 maassa toimivat ja Suomessa on sitten, olin mukana perustamassa Suomen Elämänmarssi ry:tä muutama vuosi sitten. Elämänmarssin tarkoituksena on niin kuin muistaa ja rakentaa sovintoa menneisyyden kautta, ja siihen liittyy hyvin läheisesti tämä tällainen niin kuin hiljaisuuden muurin murtaminen, että sukupolvet kun kuluu toista maailmansodasta, niin on ollut paljon vaikenemista niin sillä niiden pahantekijöiden puolella kuin niiden uhrien puolella. Ja tämän Elämänmarssin yksi tarkoitus on murtaa näitä muureja, jotta tulevaisuudella olisi toivoa. Pavlovs, paitsi että olet ollut pitkään Helsingin juutalaisen seurakunnan vastuutehtävissä, olet myös mukana kansainvälisten juutalaisjärjestöjen johdossa ja sitä kautta sinulla on vahva näkymä myös sitten kansainväliseen antisemitismiin ja siihen tilanteeseen, jossa Euroopankin juutalaiset elävät. Miten näet toisaalta Suomen ja toisaalta sitten niin kuin eurooppalaisen elintilan tämän päivän juutalaisen? No jos sanotaan, lähdetään Suomesta, niin lähtökohtaisesti suomalaiset niin kuin eivät ole antisemiittejä. Eli meillä ehkä Suomessa voidaan olla xenofobeja, mutta antisemitismi on musta perinteisesti ollut Suomeen aina tuontitavaraa. Eli silloin aikoinaan 30-luvulla niin oli ihmisiä tietenkin Suomessa, jotka oli natsiaatteen kannattajia. Nyt tätä antisemitismia on tietenkin sitten tullut tämä maahanmuutto niin kuin Lähi-idän maista, missä tietenkin antisemitismi tulee jo äidinmaidossa monille. Mutta Euroopassa tietenkin tilanne on paha, ja mä erityisesti tätä Pohjoismaita seuraan, niin Ruotsin tilannehän on todella vaikea. Ja se surullinen asia on tietenkin se, että tästä varoitettiin jo 10 vuotta sitten niin kuin Malmössä alkavien asioiden johdosta ja Ruotsin hallinto ja niin edespäin. Ja nyt tietenkin alkavat ottaa sen myös tosissaan. Mutta Ruotsissa on toki myös muitakin ongelmia kuin pelkästään antisemitismi, mutta ne usein sanoo, että se alkaa juutalaisista, mutta se ei ikinä pääty juutalaisiin. Mm. Ja se on ehkä se, mikä näkyy. Niin kuin, ja tietenkin Suomessa on tämä, että ehkä poikkeuksellinen, että me ollaan varmaan ainoa paikka, missä lapset menee kouluun poliisi läsnä ollessa. Että meillä on poliisivartio siellä. Ja se on tietenkin sellainen, että minkä toivoisi, että se herättäisi myös poliitikkojen, erityisesti tiettyjen vasemmistopoliitikkojen, niin kuin, että miksi näin on. Mm. Ja no miten, jos vielä kuvaat tuota ruotsalaista tilannetta, että mitä siellä tapahtuu erityisesti tällä hetkellä? Ruotsissa on nyt varmasti niin kuin viime ajat on ensinnäkin se, että nyt se ei enää millään tavalla rajoitu Malmööhön, vaan sehän on niin kuin ihan Göteborgissa ja Tukholmassa. Ja siellä niin kuin juutalaisuuden näyttäminen ei ole enää niin kuin välttämättä turvallista niin kuin kadulla. Mm. Eikä puhuta siitä, että sun tarvii mennä niin kuin mihinkään niin kuin maahanmuuttajalähiöön,
vaan se ei ole enää turvallista Tukholman keskustassa tai Göteborgin keskustassa, että on niin kuin paikkoja ja tiettyjä kellonaikoja, jolloin se missään nimessä voi, niin kuin, tai ei ainakaan suositella, että et kaikki piilotetaan, että kipa päässä ei kuljeta ja mitään Davidin tähtikoruja ei suositella, että nuoret pitää kaulassa ja muuta, että näkyvä. Tämä on niin kuin silleen, että sun pitää ottaa se huomioon ja se on ehkä niin kuin suurin muutos. Ja no tämähän tällainen, niin kuin jos nyt puhutaan niin kuin itsesensuuri, jos käytetään tällaista termiä, niin sitä on tietenkin tapahtunut nyt Suomessakin meidän nuorison. Että ei ihmiset halua näyttää, että ne on juutalaisia. Kuljetko sinä kipapäässä? Joo, joskus shabattina, kun mä menen synagogaan ja sitten kun mä tuun sieltä. Toki sitten jos on kova pakkanen, niin mulla on hattu päällä, mutta joo. Että silloin, että mä teen sitä ihan sen takia, että on tärkeää myös, että ihmiset näkee, että Suomessa on juutalaisia. Aivan. Pirjo, olit viime viikolla Saksassa Elämänmarssin kansainvälisessä konferenssissa ja kuulit siellä lukuisia puhujia eri puolilta Eurooppaa ja Israelista ja minkälaisia asioita, mitkä koskettivat siellä ja mitä haluaisit meille jakaa tässä nyt? Joo, siellä oli todella tämä Euroopan antisemitismin niin kuin nousu. Oli todella, se kosketti mua ja sehän oli meidän kokouksestaan tämän konferenssin teemakin. Meitä oli noin 500 ihmistä siellä ja tämä, mitä Pavlos puhui sitä, että näitä juutalaisia symboleja ei enää uskalleta paljon käyttää, niin se on siellä Euroopassa todella niin kuin mennyt pitkälle, että ikkunalaudolta juutalaista ottavat menorakynttiliköt pois ynnä muuta, kaikki mikä viittaa heidän juutalaisuutensa ja että just että lapsia viedään kouluun poliisi saattuessa ja opiskelijat pelkää mennä yliopistoihin juutalaisuutensa takia ja jopa sillä tavalla se näkyy siellä, että tietyissä ammateissa, antaa vaikka taksikuskit tai tämmöisissä julkisissa tehtävissä olevat juutalaiset ovat alkaneet muuttaa nimeään, ettei siinä ei näkyisi se juutalaisuus. Ja se on tällainen trendi tällä hetkellä. Ja sitten taas toisaalta se antisemitismi, kun mä mainitsin juutalaiset taksikuskit, niin myös se antisemitismi näkyy näin, että siellä eräs meidän puhujista taisi olla tämä Mihail Gurari, joka on Mats of the Living-järjestön Euroopan johtaja. Hän sanoi, että hän oli Viinissä lentokentällä. Hänellä ei ollut mitään juutalaisuutta, ei ollut kipaa päässä, ei mitenkään. Mutta arabi taksikuski kuitenkin niin kuin jotenkin tunnisti, että hän on juutalais, kieltäytyi ottamasta kyytiin. Ja siis kerta kaikkiaan, siitä on tullut sellaista arkipäiväistä, mikä on aivan niin kuin absurdia. Hmm. Absurdia asia. Että miten osaatko sanoa, tai tuliko siellä esiin, että mikä maa Euroopassa on niin kuin pahin antisemitismin näkökulmasta tällä hetkellä? No se kuva, mitä mulle tuli, että Ranska on yksi pahimpia. Mm. Tietysti Saksassakin se näkyy hyvin, hyvin vahvasti. Ja toinen tämmöinen esimerkiksi, kun marraskuussa vietetään, juutalaiset viettää tätä kristalliyön muistojuhlaa ja synagogissa syrjytetään kynttilöitä, niin monissa paikoissa ei uskallettu sytyttää marraskuussa kynttilöitä. Ja pelätään kertoa tarinoita holokaustista ja käydään näillä muistopaikoilla. Ja jos joku kirjoittaa vasta, niin ei enää uskalla laittaa omaa nimeä, kun oikeintaan joku nimimerkki tai näin. Tämä on minusta aivan jotenkin niin kuin käsittämätöntä. Niin kuin Helsingin juutalaisen seurakunnan tämä johtaja Jaron Nadbornik on puheessaan sanonut, kun häneltä kysyttiin, että onko juutalaisena turvallista erää, niin hän sanoi, että on turvallista elää, mutta se on niin kuin bunkkerissa olemista. Mm. Että kokoonnutaan rautaovien taakse, poliisivartioiden taakse ja se on, se on niin kuin se, todella niin kuin se, mitä Suomessa me nähdään, meillä on sitä, se kasvaa, mutta minkälaista se on tuolla Keski-Euroopassa, se on aivan räjähdysmäistä. Aivan. Ennen kuin jatketaan tästä teemasta, katsotaan klippi holokaustin uhrien muistopäivän juhlasta Helsingin synagogasta 25. tammikuuta Saksan suurlähettilään Konrad Arts von Strausenburgin puheenvuoro. Today we commemorate the victims of the Holocaust. Victims of the genocide carried out by Germans and in Germany's name under the Nazi regime of the time. Faced with a shocking growth of antisemitism in the world, in Europe, including Germany, it is even more important for us
to remember the Holocaust and its victims. We remember to uphold the memory and dignity of those murdered, because every name counts. Just as every name counts of the present-day victims of anti-Semitic terror against Jewish citizens. We must remember and understand in order to make true to our promise, never again. In doing so, we realize that this never again, it is today. Because our greatest shock and dismay on October 7th, on one of the highest Jewish holidays, we witness horrendous acts of anti-Semitic terror against Jews in Israel, the largest mass murder of Jews since the Holocaust. More than 1,400 victims of all ages were savagely killed, tortured, or abducted from their homes by Hamas. There is no, absolutely no, justification whatsoever for the terror of these crimes. Crimes against humanity, crimes of genocidal nature. We condemn these acts of terror. We condemn Hamas for their dual crimes against Jewish citizens and against their own people, betraying them by misusing and victimizing them as human shields in their continued acts of terror. Hamas cowardly dug itself in behind hundreds of thousands of civilians, betraying their own people, who are but seeking non-existent protection in a completely desperate situation, starving, thirsting, and searching for their loved ones in chaos and destruction. The terrible suffering and tragic loss of life in Gaza would never have happened without Hamas. Peace would be restored, would Hamas choose to stop fighting, and would Hamas not vow to destroy Israel and kill Jews the world over. Hamas terror brought unimaginable suffering to children, women, and men in Israel and Gaza alike. For more than 3 months now, people in Israel desperately fear for the lives of their adopted relatives, while rockets from Gaza continue to be launched on Israel. The terrorist playbook must not be allowed to continue. Terrorism must come to an end. The humanitarian plight of the people in Gaza must come to an end as well. Far too many people have died in this conflict. People who did not want this war and who long for nothing more than peace. To achieve this, Gaza must no longer pose a threat to Israel's existence. Hamas must lay down its arms. But instead, Hamas seeks to fuel hatred and anti-Semitism in our societies. Their slogans have nothing to do with compassion for human suffering in Gaza, but instead deny Israel's right to exist and call for continued anti-Semitic violence against Jews. Our democracies shall not tolerate any kind of anti-Semitism, racism, or crimes against humanity. We will not tolerate hate and calls for anti-Semitic terror on our streets. We will protect Jewish life at home, and we will safeguard the existence of the State of Israel and its legitimate right to self-defense in the framework of international law. We stand by the State of Israel. Ladies and gentlemen, Germany, the very nation whose horrific regime was responsible for the loss of life of millions of human beings through deprivation, deportation, and murder, with the aim of eradicating Jewish life from Europe, Germany pledges to ensure that the commemoration of the Holocaust is kept alive. We are committed to creating a world without discrimination, hatred, and ultimately genocide. It is our collective obligation to fight against distortion and denial of the Holocaust. We have to learn from the past. We must not be ignorant. We must not forget. We will remember to make true on the promise to humankind, never again. Thank you. Näin siis Saksan suurlähettiläs Konrad Arts von Strausenburg synagogassa. Miten, Pavlos, miten koit toin puheenvuoron? No, hieno puhe. Eli sanotaan nyt, että Saksan suurlähettiläs niin kuin tietenkin jollain tavalla odotettu, että Saksallahan on niin voimakas tämä niin kuin,
ehkä väärinkäyttää niin kuin häpeää, mutta yleensä aina heidän puheissaan niin kuin tietenkin viitataan sinne natsiaikaan ja muuta. Ja tota, puhe oli hieno, mutta tota, natsithan ei ole, vaikka ehkä mediasta joskus voisi kuvitella, että natsit on niin kuin Euroopan antisemitismin niin kuin, tota, takana. Ja usein toimittajatkin sitä kysyy, mutta sehän ei mene ihan suoraan näin enää tänä päivänä. Hmm. Vaan. Niin, siis tota, Eurooppa on niinku tällaisen niinku tuonti antisemitismi ja sitten jonkinnäköisen tällaisen länsimaalaisvastaisuuden. Eli tämä niinku islamilaisista maista tuotu niinku tällä islamilainen fundamentalismi. Ja, tota, ja nyt tietenkin ihmiset sanoo, että no, sehän on niinku vähemmistö. No, jos me mennään islamilaisiin maihin, niin varmasti antisemitismi löytyy, tai niinku antisemitismisiä ajatuksia on noin 90% väestöstä, jos ollaan niinku rehellisiä. Ja, tota, ja sittenhän meillä on tämä vasemmisto, joka on nyt niinku erityisen voimakkaasti tämän kylmän sodan, niin ne on löytänyt niinku ikään kuin uuden narratiivin tästä tota, antisionismista. Ja se on niinku heidän uusi cause, koska Neuvostoliiton romahdettua ja muuta, niin ne oli vähän niin kuin aikana sanoit, että ne oli siis ryhmä, jolla ei ollut enää niin kuin varsinaista syytä olla olemassa. Aivan. Nythän satuin lukemaan Bild-lehden, saksalaisen lehden uutisen aivan tuossa alkuviikossa, jossa kerrottiin tilanteesta, jossa saksalaisessa ammattikoulussa oppilaille osana tätä holokaustin muistopäivää oli esitetty opetustarkoituksessa niin filmi holokaustista ja sen lopputeksteissä sitten oli, että holokaustissa kuoli 6 miljoonaa juutalaista. Niin kyseisessä koulussa, jossa huomattava osa oppilaista on ulkomaalaistaustaisia, pääasiassa turkkilaisia, niin kun se teksti oli tullut siihen, niin siellä oli tullut raikuvat uploadit siihen tilanteeseen. Ja nyt Saksan poliisi sitten tutkii tätä, että Saksassahan holokaustin kiistäminen on rikos. Että kyllä tämä tuontitavarana tuotu antisemitismi, se näyttää olevan hyvin kova äänistä ja röyhkeätä. Ja miten Pirjo, tuliko tämä esiin siellä Saksan konferenssissa, kuinka? No tuli näillä monia esimerkkien kautta se tuli ja tässä mitä, jos vielä tuosta viittaan tähän suurlähettilään puheeseen, joka oli hieno ja odotettu ja että tiukka irtisanoutuminen antisemitismista, mutta valitettavasti se ei niin kuin toteudu siinä arkielämässä, siellä kaduilla ja kouluissa ja näin, että se on niin kuin, musta on se ongelman ydin ja myös sitten, että tämän päivän maailma on kuitenkin esimerkiksi monet Euroopan maat, en tiedä Saksasta, en halua mennä mitään sanomaan, mutta varmaan myös koskee Saksaa, otaksun näin, niin tuetaan palestiinalaisten näitä kaikkia koulukirjamateriaalia ynnä muita, ja sitä tehdään ihan Euroopan veronmaksajien verorahoilla. Niin tietämättä, mitä niissä on. Kuten että suomalaisetkin. Ja Suomessa. Suomessakin kyllä. Maksataan veroja siitä, että siellä saa niin kuin aivan. Kirjoja, missä kerrotaan, miten juutalainen tulee tappaan. Mutta se, mikä itseäni kovasti on mietittänyt tämän antisemitismin nousussa, että siis kun Hamas brutaalilla tavalla hyökkäsi Israelin lokakuun 7. päivä, niin ennen kuin Israel oli millään lailla tehnyt minkäänlaista vastaiskua, niin Hamasin ja Palestiinan puolesta liput liehuivat ja porukat marssi ja Helsingissä kokoonnuttiin niin kuin jo seuraavana päivänä, kun tämä isku oli tapahtunut. Mun on niin kuin vaikea ymmärtää. Osaatko sä selittää sitä niin kuin? No tota, mä en usko, että mulla on tähän mitään niin kuin järkevää selitystä, mutta tietenkin tää on niin kuin osa sitä narratiivia, mitä niin kuin palestiinalaisilla on. Ja mä luulen, että elikkä hehän niin kuin välittömästi halusi kertoa niin kuin siitä, että tää on tällainen niin kuin expression of niin kuin freedom fighting, eli on niin kuin, ollaan nyt niin kuin vapaustaistelijoita ja se, heidän oli vaikea pidättää niin kuin sitä iloa.
siitä, että et hei, onnistuttiin. Et Israel, joka on tuntunut niin että niin arabit on saanut 80 vuotta, niin kuin, sanotaan nyt, niin kuin, jos käytetään katukieltä, niin pataansa. Eli ovat hävinneet niin kuin, kaikki aloittamansa sodat. Ja kaikki sodat he ovat aloittaneet. Niin tämä oli niin, kuin niin, että he aloittivat nytkin, mutta nyt tämä oli niin kuin sille, että ikään kuin he saivat tällaisen voiton ja he vielä saivat striimattua sen. Eli tämähän on tämä julmuuden niin kuin taso, että natsithan niin kuin pyrki tekemään tätä salassa. Mutta näillä henkilöillä oli GoPro-kamerat ja sosiaalinen media, johon ne striimas niitä raakuuksia. Mutta siis se, ehkä se järkyttäminen on tässä, että mä ymmärrän sen, että siellä jotkut niin kuin lähi-itätaustaiset pro-Palestiina, mutta kun meillä oli siellä suomalaisia ja suomalaisia kansanedustajia, jotka niin kuin oli tukemassa. Niin näillä marsseilla. Niin näillä marsseilla ja tätä ja eduskuntatalossa ja eduskuntatalon edessä ja se on niin kuin järkyttävää. Et, ja tässä tulee niin kuin se niin kuin ehkä se vasemmiston. Erityisesti mä nyt sanon niin kuin ääneen vasemmiston niin kuin tällainen kapitalismin ja sitä kautta niin kuin juutalaisen niin kuin antisionismin. Eli tämähän on niin kuin projisointi, että se on vaan niin kuin uusi narratiivi nyt tälle antisemitismille. Mutta anyway. Niin. Israel-studiossa 2 viikkoa sitten oli piispa Teemu Laajasalon puheenvuoro, pitkähkö puheenvuoro osana ohjelmaamme ja siinä piispa Laajasalo kysyi, että miksi sympatiaikkuna juutalaisia kohtaan on niin lyhyt, että se kääntyy siis niin kuin aivan, jos ei nyt aivan päivässä, niin muutamassa päivässä. Ja mietin sitä itse, niin olen seurannut suomalaista mediaa ja paitsi tietysti poliitikkoja, mutta Pirjo, säkin oot tarkkaillut tilannetta, kun asiaa seuraat, niin miltä suomalainen media on reaktioitteensa kautta näkynyt? No vaikka he pyrkii sanomaan, että ollaan objektiivisia. Helsingin Sanomat esimerkiksi on kirjoittaa paljon, että haluavat olla objektiivisia. Mutta siitä huolimatta kyllä tämä palestiinalaisten agenda on niin sen läpilyömää, että se vaikuttaa valitettavasti Suomenkin mediaan. Ja se vaikuttaa meidän poliitikkojen lausuntoihin, jotka ovat sitten, vaikka he voisivat itse ajatella kenties toisin, mutta heidän lausunnot ovat hyvin varovaisia ja poliittisesti korrekteja. Ja sitten vielä ottaisin Euroopasta tämän esimerkiksi meilläkin Suomessa paljon näissä pro-Palestiina-marsseissa huudetaan tätä From the River to the Sea, niin Hollannissa Alankomaissa sitä ollaan tällä hetkellä suojelemassa tätä slogania sanan vapauden nimissä, että siihen ei saa koskea. Vaikka me kuinka selitetään, media selittää sitä ja tätä, niin se on kutsukanhan kansanmurhaan. Aivan. Niin. Itse mietin, katsoin eilen illalla, anteeksi, tuossa alkuviikosta tuli Ylen uutiset ja siellä sitten käsiteltiin tätä paljon julkisuutta saanetta uuden musiikin kilpailun voittajaa, tätä Windows 95 Man, vai mikä se nyt onkaan. Ja tavallaan se julkisuus, jonka Yle antoi pääuutislähetyksessään sille, että nämä nuoret kaverit on niin kuin, ovat miettineet sitä, että kun Israel nyt tekee sitä ja tätä, että voivatko he osallistua euroviisuihin. Ja mä jotenkin ajattelin, että niin kuin kuinka, niin, sano sinä Pavlus jotakin. No siis eilähän tämä jatkui, siis eilen illallahan tuli vielä sitten, että Ylehän sitten niin kuin 8:30 uutislähetyksessä otti, että he ovat nyt päättäneet osallistua tästä huolimatta. Ja sitten kerrottiin, että kuinka heitä kumminkin painostetaan vielä ole osallistumatta ja niin. Mutta siis tämä on herkullinen, tämä on niinku tapa, jolloin niinku ikään kuin toimittaja on, niinku, että katsokaa nyt, että mehän nyt vaan kerrotaan tässä näin, että Israel on rikollinen ja muuta, että mehän vaan nyt objektiivisesti kerrotaan, että miten tämä Windows 95 mies nyt sitten, niinku mutta kävin katsomassa myös siellä UMK:n sivuilla, että kuinka kovaa se painostus on. Ei nyt ainakaan ihan järisyttävän kovaa, mutta tietenkin sitä halutaan luoda, niin kuin, että siellä 10 000 niin kuin suomalaiset käy niin kuin kirjoittamassa adressia. Näinhän ei ole. Eli meillä niin kuin, siis
tämä todellisuus niin kuin vääristyy, että mä sanoisin, että suurin osa suomalaisista pitää tätä ihan hulluutena. Mutta meillä on olemassa tällä ehkä niin kuin mediaeliitti ja kulttuurieliitti ja myös joku poliittinen eliitti, jotka ylläpitää tätä agendaa. Aivan. Ja haluaa tuoda esille aina kun mahdollista, että kuinka niin kuin Israel syyllistyy sotarikoksiin, vaikka siitä ei ole mitään evidenssiä, jopa kansainvälinen tuomioistuinkaan ei todennut, että Israel syyllistyy. Niin, mä olen itse miettinyt sitä, vaikka tämä Windows 95 ja monet muutkin, että kuinka paljon he itse ymmärtävät sitä, että mikä on ne taustafaktat, vaan he toistavat vaan sitä, mikä joku on heille sanonut ja painostanut, ja näin ymmärtämättä itse asiassa niitä faktoja, miksi he näin nyt sitten haluaisivat poikotoida näin, että se tekee musta siitä semmoista, no voisin sanoa melkein niin kuin naurettavaa asiaa, että toistetaan toisten antamia ajatuksia. Toinen alkuviikon uutinen oli se, että Lontoossa palestiinalaisaktivistit tärvelivät edesmenneen juutalaisen laulajan Amy Winehousen patsaan liimaamalla hänen kaulassaan olleen Daavidin tähden päälle Palestiinan lipun. Mitä tämä? No siis sinällään tämähän on nyt niin kuin, että jos se nyt olisi tässä, että tämä olisi se suurin uhka, että juutalaisiin julkisuuden henkilöihin, niin että niiden kuvia liimataan jotain. Että jos se olisi niin kuin pahinta, niin että tietenkin se, että Amy Winehouse tai Winehouse, miten se nyt lausutaan, niin on monelle varmaan tässä niin kuin pro-Palestiina, erityisesti vasemmistoleirille, niin kuin tärkeä artisti. Niin se sai niin kuin huomioon ja se oli niin kuin tärkeää, että ne teki tällaisen. Että, ja se on ärsyttänyt varmasti niitä, että hänellä on niin kuin Daavidin tähti. Tästä tullaan ehkä hänen kauttaan siihen niin kuin kysymykseen, että jos Israel tekee mitä tahansa, on se sitten väärää tai ei ole. Mutta jos jotkut siitä sitten pitävät kovaa ääntä, niin juutalaiset Suomessa ja kuolleet juutalaiset Lontoossa niin kun ovat syyllisiä tähän tapahtumaan. Ja tämä niin kun tuntuu aivan käsittämättömältä. Ja miten teidän yhteisössä tämä asia on käsitelty? No siis tämähän oli, siis alussahan me mentiin, niin kun, jos sanotaan nyt suoraan, niin kun shokkiin. Että meillä oli, niin kuin, että vanhemmat ei uskaltanut viedä lapsia kouluun, päiväkotiin. Meillä oli kriisipalavereja ja niin kuin siirrettiin esimerkiksi tätä muistojuhlaa ja niin edespäin, koska tilanne oli niin kuin oikeasti niin painostava. Että tietenkin niin kuin me ihmiset ollaan erikoisia, että me opittiin elää keskitysleireissä. Joka ei ole varmaan mikään niin kuin ihanteellinen niin kuin ympäristö, että ihmisethän niin kuin pystyy sopeutumaan. Ja mä huomaan, että me ollaan sopeuduttu tähän. Totta kai me ollaan enemmän niin kuin herkillä. Onhan se niin kuin järkyttävää, että me ollaan kollektiivisesti syyllisiä. Ja se on ihan sama, että jos joku islamisti tekee iskun, että me mentäisiin hyökkäämään kaikkien muslimien. Niin kuin että ihan fyysisesti. Aivan. Tästähän on, että ei tarvitse kuin kritisoida niin kuin islamisteja ja Suomessa jotain asuvia. Esimerkiksi tässä nyt, jotka järjestää näitä Gaza-mielenosoituksia ja niin edespäin, niin olet välittömästi islamofobi. Hyvä. Nyt meidän aika on lopuillaan ja hyvät katsojat, kiitos seurasta. Tällä kertaa jälleen jouduimme käsittelemään hyvin ikävää aihetta. Ja meidän on paitsi syytä sanoa, että never again ei enää koskaan, myös syytä toimia sen eteen, että tämä ilmiö ei leviäisi yhtään pidemmälle. Ja toivottavasti myös ne poliitikot, jotka kokevat piston sydämessään, ymmärtäisivät, mistä tässä on kysymys. Jälleen tällä kanavalla ensi torstaina 20:00. Siihen asti. Hei hei.